Yeah. Et tiedä missä olen, etsin oma paikka maailmassa. Kella mihin päädyn, onks mun ketä siellä ottamassa. Vierelläni kulkemassa, ilot surut jakamassa. Vaikein aikoin tukemassa, kainalossa nukkumassa. Leikin ajatuksella, et onko oikeest valmiina dunamaan sitä mitä tällä hetken rakastaa. Teinkö oma tyyli vai pitäskö tehdä uugempaa? Toka levy valmis, mutten lähelläkään maalia. Kerroko mun elämästä, temppasinko tuules näitä läppiä? Et saisi tahdis nyökkä joukon hoppipäitä. Ympärillä monenlaista siipivekkoa päivystää. Et milloin otollisin aika olis hyödyntää. Skeptikot vaan kyseenalaista ja saa mut parantamaan. Vihaajat vaan suunta soittaa sama rytmi monta sitaa. Jokaiselle kuulijalle iso kiitos tuestanne. Ilman teidän palautetta en ois varmasti jäänyt tänne. Epäilijät kyselee miks teet tällaista musaa ja mä kliseisesti vastaan et mä duunaan mun unelmaa. En tiedä onko oikein tiellä tähän asti kulkenut mun pari vuotta tiukas tällä samalla tiellä jo taivallettu. Horisontti harma mut mä pidän katsen eessä päin. Se on mun tyyli tällä tavoin elän päivittäin. Ja ehkä pidempäänkin voitte varmasti arvata saa musiikista voimaa ja uskona parempaa. Tää vuosi kului ehkä vähän liikaa viihteellä, mut veipeenä on vaan vitun helppo hymyillä. Pääsin